No niin, suursuomalaisen ruokavinkkejä 4. helmikuuta 2025, valkoinen vaihtoehto Tampereelta. Näette valkoisia munia. Valkoisen munan kun lyö mustaan pannuun, niin sieltä tulee valkoista ja keltaista. Tässä ollaan rikottu pyhä luku, tehty siitä 4. Eli 1, 2, 3, isä, poika, pyhä henki ja sitten tuli vielä 4, että vähän niin kuin Isotalon Antti ja Rannanjärvi ja näin poispäin. Niin valkoisista kuorista saa hyvää kukkapenkin täytettä ja muuta. Niitä ei kannata kompostiin panna, vaan suoraan jos on pihassa istutuksia niiden juurelle. Tässä valkoinen kuntavaaliehdokas Seppo Lehdon valkoisia vinkkejä valkoiseen talveen ja valkoiseen tulevaisuuteen. Ollaan yhteyksissä kuntavaaleissa Tampereella, olen käytettävissä. Yhteydenotot vapaussoturi@gmail.com, sinne mahtuu. Ja poistetaan asiattomat viestit, jos niitä tupsahtaa. Ollaan yhteyksissä ja valmistetaan kunnon valkoinen munakas, jossa keltainen itse sikiö on sitten meidän ruokanamme. Toisin kuin monessa muussa asiassa, niin. Ei tässä täytyy nyt sensuroida itteensä, kun tämä YouTubekin on vähän tämmöinen sensuurikanava, mutta jatketaan. Kohti valkoisempaa tulevaisuutta. Lumesta nyt ei ollut tietoa tammikuussa. Saa nähdä, tuleeko helmikuussa sen paremmin. Se on moro.